laitetaanpa vielä kutsut tulille ja sitten voi alkaa kuthulhoinni tässä. Perjantai-iltaan, että nyt voi ottaa... kylmää juotavaa käteen ja ottaa sellaisen perjantai-pötkötysasennon. Pistää menemään kunnolla. Laitetaanpa tulille ja pistänpä pois häiritsemästä kaikki pelit ja pensselit täältä, että voin olla yksin melkein pimeässä huoneessa. Niin. Saadaan tunnelma valaistus ja me jäätiin aika jännän paikkaan tässä, että tosiaan olemme noin. Olemme jännittävässä mielisairaalassa. Yritetään päästä sinne alakellareihin, josta me kerran jo paettiin, mutta nyt meidän pitäisi parantaa sieltä tohtori Golden, jonka tietoisuudessa me vietettiin hetki aikaa Necronomiconin avustuksella. Ja siellä on ilmeisesti tohtori Fyller, joka ilmeisesti jonkinlaisella... Mä epäilen, että se on kultistien tai tällaisen jonkun valaskalastajan jengin kaappaaman jumalolennon, jota ne sitten hyödyttää, leikkaa siitä irti lihaa ja öljyä, niin injektoi siitä tulevan mömmöä täällä oleviin ihmisiin. Ja tohtori pitäisi pelastaa, koska se on meidän frendi taistelussa tätä kaikkea ikävyyksiä vastaan. Meillä taisi olla trippi kesken vähän täällä, että siellä me ollaan tutustuttu tällaiseen entiteettiin nimeltä Leviathan, joka joskus puhuu meille. Ja sitten täällä on tämmöisiä outoja kulttisymboleja. Viime kerralla se jäi vähän kesken se peli, koska siellä on aika vaikea navigoida, kun me ollaan jonkinlaisissa ainehuuruissa aika pahastikin. Joten ei kai siinä sen kumemmitta pöperöimittä. Enter Madness. Jep, ja tämän muotoinen paikka. Ja Itto, mä valvoin eilen, mä mietin tähän puzzleen ratkaisuun, kun tää pitää mennä oikeaan suuntaan. Ja sitten täällä pitää niinku, piti sen kahden lampun kanssa puzzleroida menemään. Mä mietin, että tällä toiselle lampulle näytetään niinku tämä kirottu tie, tai tämän niinku entiteetin, joka ilmeisesti kuvastaa toi symboli, joka oli myöskin saada happiisin maalauksissa. Niin sen niinku merkkaama tie pidetään tällä, ja se toinen lamppu olisi näyttänyt Elder Sign, tai semmoinen suojatut tilat. Tai tilat, jossa jonka suojelu on laitettu sinne. Mutta se siitä teoriasta. Tällä lataa vielä tänne. Joo, tällä latautuu toi niin mönjä. Mä päästän tänne. Auttaako sitä valon kanssa meneminen? Ja sitten kun tämä valo loppuu, niin tapahtuu ikäviä asioita. Okei, niin mä olen takas täällä. Tää kuuluu tommonen kumottava hengitys.
Eli tämä ei johda tänne. Ja tästä pääs tänne. Joo. Mut se teoria meni vähän silleen niinku siinä. Et enää ei. Niin kovasti tämä niin vihjaa, että tänne pitäisi päästä. Tuossa on toi symboli, mikä on tuolla. Vastakkaisen puolella on niin tämä. Jos tämän vamahdetaan tämän luokse. No täältä jo reitti eteenpäin. Nyt aika jännittää, kun alkaa vaan loppumaan. Katsotaan tänne, missä ei jännitä. Ja kun niin, tässä on tää toinen. Joo, okei, okay, no niin. Tämän kanssa ei pelata yhtä paljon. Ja joo, nyt niin me saatiin selville, että täällä on... Täällä on suojaloitsu, ja kaiken järjen mukaan tässäkin pitäisi olla paikka, jossa on suojaloitsu. Jos se mun teoria oli oikein. Mut onkohan se oikein? Niinpä. Tää pystyy menemään niin rauhassa. Tuossa on joku objekti, mitä ei pysty tarkistamaan, mutta se ei varmaan haittaa hirveänä. Täällä on tämä symboli täällä. Älkää spoilatko sitten, haluan ottaa selville ihan itse, mikä, mistä tässä on kyse. Mulla oli teoria, mun mielestä se oli ihan hyvä teoria. Katsotaan miten täällä nyt pärjää. Tänne ei pääse, eipä tietenkään pääse. Elikkä. Jos mä oikein muistan, niin täällä oli semmonen joku portti. Joo, tästä pääsi jonnekin. Jotain tapahtui tossa. No on hyvinkin Lovecraftille metku. Ja katsotaan nyt, että pääseekö täältä. Jep, nyt pääsee tänne. Ja jos teoria on oikein, niin täällä jossain pitäisi olla Elder Sign-merkki. Ehkä se oli vaan paska teoria. Tämä kyllä voi mennä niinku tien. Tie olisi niinku täällä. Näyttääks se niinku tän läpi tänne? Siitä tän. Ne pelikin vähän promptaa, että hei. Tästä brightnessia tässä. Täällä lataamassa, koska meitä ilmeisesti jahtaa joku olento, jos lampussa ei oo jotain juttua, niin se tulee ja ainakin jotain tekee meitä. No, onko se vain niinku tästä? Jaa, nyt aika jännittää, joten palataanpa takaisin. Voi pojat!
Moi. Ja tsekataan, että onko täältä avautu. Mittautta. On. Hieno homma. Täällä pitäisi olla varmaan joku eviosainen varustettu huone sitten täälläkin. Jonkinlainen spoopi-juttu. Nää on kaikki ummessa. Onko? Me ollaan aika kaukana täältä, mikä on vähän huolestuttavaa, koska tästä loppuu aika pian tämä öljy. Mutta jos me kiirehditään, niin ei kai siinä. Onko tän avattu nyt? Wow, wow, wow. Siellä taisi liikkuu jokin. Otetaan meidän turvalamppu. Aloitetaan tämän turvalamppu. Siikalla ihan rauhassa täällä menemään. Elikkäs joo, varmaankin tänne seuraavaksi. Taas vähän lisää lamppuöljyä. Näköhän mä vaan omien, että tää liikkuu jotain. Joo, ja sitten vielä se viimeinen metkumasta sitten. Hälvennetetään pois. Eli tämä. Okei, sitten vielä turvalampun kanssa sinne. Ihan sillä rentona. Ehkä näin vain omia.
Ja nyt ollaan Füllerin toimistossa ja se oli ilmeisesti merkitty jonkinlaisella suojaloitsulla. Tsekataan tämä vielä tästä kerran läpi. Ja aivan tässä oli tämä muuri. Niin täältä me nähtiin tämä. Joo. Lääketiedekirja. Ja siitä skill pointti talteen. Ja onkohan tää nyt muuta? Ei taida olla. Tästä ei pääse vieläkään läpi. Meidän tarvii kieltää tonne Spookiläänin kautta vielä tonnekin. Moi. Elikkäs. Jos me vaan seurataan tuota valoa, niin vasta voi sitä ehkä nähdä. Menee tuossa seinästä läpi. Ja siitä pääsee. Jes, otetaan tämä tästä. Ohjaimet lentoa. Jotka tulevat lisää. It looks like things are back to normal. Back to normal. Almost got skipped. No niin. Hiiri pysyi kädessä. That's a win in my book. Jeesus. Ei vittu. Nyt me ollaan fiksuja poikia, me ei mennä heti tonne, vaan me tsekataan meidän ympäristö. Ympäristö tsekattu. Ja vittu, jos sä tuu joku jumpscare välittömästi tänne, niin sit aletaan pelaamaan Fortnitea tai jotain. Vähän väliä menee. Oh fuck. Oh god. Musta tuntuu, että joutuu kävelemään jonkun aikaa. Ja sit tulee jumpscare. Don't do this to me game. Mä oon haavoittuvaisessa tilassa. Tää peli kyllä vittu pistää polvilleen. What's going on? It never ends. No, katsotaan hetki vielä. Pahinto, mä en uskalla kääntyä taaksepäin. Okei, nyt.
That wasn't so bad. Tiedätkö, musta tuntuu tavallaan, että mä hävisin pelin tässä jossain vaiheessa. Okei, no mä lähden juoksemaan. Tämä jätti muuhun tämmösen jumpscaren pelon, koska tää peli ei ole juurikaan tehnyt tätä kauheasti aikaisemmin. Rauhassa nyt vaan, joo. Siellähän se on se mukki. Okei, mennäpä sinne. Nyt. Peli. Oh god. Pierce, I found her. I finally know what's going on. Okay. You must live. Joo. Find the truth. Kyllä, tätti. It is already too late for me. Colden. What's going on? Was it a hallucination? It's probably nothing. Oh god, vittu mikä paikka. Tää on niinku... What if I'm pahoinpidellä toi? Please take a seat and be quiet, Mr. Pierce. I'll be with you in a moment. Stop whatever the hell you're doing and turn around now. It can't be. No! You son of a bitch! What did you do to her? I wish I could have done more experiments on you, Mr. Pierce. Kyllä, nyt saa setä kyyti. What did you do to her? You shouldn't be sorry for your friend. You should envy her. Murderer! This madness must stop! No niin. Joo. Colden? Shoot is the best policy tässä vaiheessa. Mitä? Jep, jep. Mission accomplished, I guess. Semmonen reissu. Ennen haluttiin pois mielisairaalassa, kun ei oltu hullu, ja nyt halutaan sisään mielisairaalaan, kun alkaa vähän natisemaan mielenliitokset.
Jep, jep. Okei. Kukas se siinä on? What in God's name? Sarah Hawkins, mission accomplished. What did they do to you? Can you speak? Sun pojan lelusopilas. Jep, jep. Hyvällä asialla täällä ollaan, että ei siinä. Gave him the gold and I the azure. I don't see him very often anymore. The green is stronger. Are you feeling ill? I'm here, but no. No. Let's get you out of here. It comes in my dreams. Our minds melt like colors on a palette. Come with me. It's is of the oldest green. Violent living, vibrant. A sea green, maybe. No. No. Mrs. Hawkins, we must go before someone finds out. Oh, but he will. He always knows these things when it's about me. Niin. Me voitais käyttää myös meidän expertin eloquencea. Chat. Kiitos. I have seen the same color. It was not as vivid as you said. A pale copy. A discarded spawn. Do you know what it was? Tell me. I can't. We should not call his name. Terrible. Terrible consequences. Musta on ollut aika meidän aikalaisille bileteritarjolla tässä vaiheessa. Joo, Edward Pierce. Have I seen you before? Yep, yep. Can you walk? Voinko puhutaan samaa kieltä? Then let's go before your husband finds us. Okei, okay, nyt me päästään käyttämään meidän hahmoa ja... Me saadaan strength level 5. Hei, mitä seuraavaksi? Onko ideoita? Spot hidden voisi olla ihan jees. Sitä, siihen voisi pistää... Psykologia voisi pistää kanssa. Aika psykologia. Saadaan siihenkin vähän skillpointtia. Joo, katsotaan mikä meidän sanity on nykyään. Shaken. The cost of truth. Trapped in madness. Joo. No toi olihan noin, mitä sääntöä? No niin.
tullut uusia tyyppejä. Marie Golden on nykyään deceased, Sarah Hawkins on nykyään poistunut deceasedin kirjoista. Riverside Institute päästin tonne, okkuttiin on tullut lisää. Necronomiconista opittiin sitä, että ihmiset voi askendoitua. Tutungun mukaan kutulhu riljeet, putungun akaakulu, putungun. Elder Sign. Siinä on suojelva symboli. Necronomicon ja ylipappiolle kuuluu tämmöinen maski. Se on homma. Onkohan meillä Clueessa vielä jotain? Eikä sen kummempia. Mä oon chapter 9 nykyään, niin mä oon tarjossa. Onkohan meitä jotain täällä uutta? Listaa Sleeping Pills ja medicine juttuja. Joo, ok, the case. Musta tuntuu, että niinku, no, the so-called the case. It was in your studio. What? You painted me. That's where you saw me. You mean the guards? Alkoiset miehet tulla. No, se on Amerikan historia se. What the? Oh no. What are you doing here? Vitu, meillä on strengthia sen verran. We can manage them. I feel offended by that. Meillä on leveloitu strengthiä, siellä on kaksi dudea, meillä on salatieteelliset voimat. It was in your studio. I'm pretty sure we can What? Take them. You painted me. That's where you saw me. Of course. The men in white are coming. You mean the guards? This way. Follow me. What the? Oh no. Wait. The machine. It's the green, the decaying one. The gas. Must not the green viittaa siihen tota. It's not good for living beings. Siihen hirviön, mikä täällä on. We don't have time for that. I am not moving until the wrong is set right. Damn it. Elikkäs mitä? Pitää vääntää tämä auki. Joo, siellä on tuo vihreä kaasu. I'd be better off finding a tool. Mulla on strengthi maksimissa. Perfect. Väännetään. That should do it. Let's move. Jaha, onkohan siellä Hawkinsin mies? Where the hell do you think you're going? No niin, nyt on strengthi maksissa. Get fucked. I'm pretty sure we can take him. Pretty sure we can take him. My wife, you owe me obedience. Leave her alone! We're leaving this crazy island. You are going nowhere. Uh-oh. Don't get between me and my wife. Mä oon melko varma, että kaksi tämmöistä luunyrkkiä on niinku parempi kuin lonkerot tappelussa. Mutta toisaalta se kyllä lisää on painiarvoa. Edward! Nobody tells me what to do with my wife. No niin. How dare you?
Niin, mutta on strength level on nyt kylmä istuu pelillekin. No! Why should I let you take her away when I could snap your neck? I am the one who snaps, kuule. They don't want me dead. Why? Because you are the one destined to perform the call. Your wife thinks so. Fool. My desire to protect Sarah is stronger than their petty schemes. You heard her. No, detective. She is much, much more than a woman. She is the Oracle. Sarah has seen things, has made things. No itse asiassa me ollaan piestykin ne sillä oveluudella taikaveitsillä silpattu niitä. If I told you that she is even more dangerous than I am. Psykologia tiski. Magic. Sarah voisi auttaa tässä, olisi ihan jees. How do you know that? It does not matter. Tämä on maailman hitain kuristaja, tämä tyyppi. Sarah has been in the presence of the myth for too long. Even if she were to leave Darkwater, she would still hear his call. And the cult will always be here, waiting for her. Then we'd get rid of its members. You are out of your league, detective. They control the whole island. Wow, Darkwaterin saaren hallitseminen onkin semmoinen mahtava uroteko. And the world will fall with her. Don't! No one can escape the wheel of destiny, they say. But I will change it. I will save Sarah. Sittenkin hyvissä sitä. Thanks, Sarah. Se täytyy prepata, se isku hyvin, ja mä luulen, että tässä on nämä roolipelisäännöt. Jokainen vuoro, mikä kuluttaa taimaamiseen, niin antaa plus 10 siihen meleeheittoon, joten se otti sen... Ota sen 5 vuoroa aikaa, että saan plus 50 tähän, että varmaan onnistuu tökkää sitten. No niin. Ja mekin otettiin se plus 50 tähän. No niin, pääpahis voitettu. Homma jees. Kyllä kannatti olla kauhu fucking jumpscare luolastossa. Mä toivon, että strenamäärä vaikuttaisi aseeseen, mitä käytetään. Mut hei, jälleen kartanolla. Nyt ottellaan mukavia. Eli pitäisi vissi pysyä vähän niin kuin kauempana näistä niin kulttihommista. Ja että Sarah on jonkinlainen oraakkeli. Ilmeisesti Piersen tehtävä manata se pahuus maailmaa. Joo. Palaverataan nyt ensin ja katsotaan miten hommat siitä suttaantuu. No parent should have to bury their child, knowing it's me that put him there. The guilt will never go away.
I feel your pain. I'll do anything to get him back. Anything. No, ei puhuta kuolleiden manaamisesta ihan niin kuin. My work was what lured me here in the first place. It began showing me things. Things I never should have painted. Things Charles should never have seen. What am I to you? I took care of you, saved you from your miserable life. You'll never find a man. Miserable, eikö tämä ollut jonkun tämmöisen niinku Bostonin teollisuuspohatan periä täällä? Okay. Säällittävyydellä on tietysti monia määritelmiä varmasti. You're not going anywhere. You are mine. Simmottis. Good, sä rahautin siitä sitä. Jep, jep. Kuka sitä tyyppi on? Poika jäi sinne. Joo, musta tuntuu, että toi on seuraava kulttia väkeä, tai joudutan tavoittamaan, on toi pälvikalvimies. Come on, it's over now. Sprite. Ja Algernonkin täällä, mutta levelöidään nyt ensin, kun taas tuli psykologiapinnoja. Sehän on psykologia pamahti kolmas. Sitten, chatti. Ei kun niin. Strength vitos, kyllä. No. Voitais sitä väittää, että me täällä on nyt jotain, mitä me ei niinku... Kato, eikö niin Charles Hopkins tuli? Joo. Anna täytyy katsoa enää. Jep. My man, Bradley! Ah, it's you, Pierce. I'm just worried about Marie. I mean, Dr. Colden. Have you had any news? Ei mä laita paskaa puhumaan. I'm so sorry, Bradley. I could do nothing to save her. What do you mean? What happened? I'm not sure what happened, but I found her body in the cellars of Riverside. You sure that you've got nothing to do with it? If she hadn't tried to help you, she might still be alive. She probably would. I'm sorry. Truly. It's that slug Fuller. I swear I'll shoot him. You and me both. What do you say, Pierce? Are you with me? Olenko? Fuck yeah.
Fuller will pay the price. Fuller has committed too many atrocities. Vähän kuumottelee noin tota... experiments on Sarah, on me, and now he has killed Dr. Colden. Lonkerokieli jutut. He will suffer the fate he deserves, I promise you. But we must keep calm. He's not alone. We must identify his accomplices in order to put an end to their schemes. If you say so. But I'm only interested in Fuller. We must do something for those who are still alive, Bradley. Sarah is still in danger as long as the cult is active. We need to see this through, otherwise Marie's death will have been in vain. You're, the voice of reason, Pierce. As always. No niin. I prefer to be alone. Jep. No, nyt saatiin ainakin yksi jamppa ristiretkellä Fülleriä vastaan. Reissu. Tsekataanpa. Onko tää mitään luutittavaa näin äkkiseltä? Ei. Otetaanko me... Ollut kyllä vitun rankka päivä. Hei, tiedäks te mitä? Nyt on perjantai. Mä kävin kaupassa. Mä sain tänään toiminnantarkastuksen ja tilinpäätöksen toimitettu paikallisen roolipeliyhdistön tilintarkastajalle BRB. Jaha, ja aina kun pierse on sekoamassa tai joku hakkaa pierseä, niin sitten voidaan ottaa hörppi. Ehdottomasti myös silloin, kun tulee jumpscare. Ja kerta kielon päälle. Mr. Pierce, we were waiting for you. Good. Sarah doesn't have much time. What are you doing here? Did you think I would let you confront the occult without supervision? This is too dangerous for a bookworm like you. Viski otettua tulla neuvomaan. Ei salat jätetä näin tehdä. Very well, Sarah. I will be in Charles Hawkins' office. Joo. Ja selkeästi tarkoitti sen mulle juotavaksi tuohon, joten se on ihan kohtuullista. No niin, Sara, puhutaan tästä asioista. You seem different. Yes. When I woke up this morning, my mind was sharper. Cleaner. I can still hear the voice calling me. It is so strong. So ancient. Enticing. Dangerous. I may never be able to escape his grip, but for now I can keep it at bay. I know what I owe you, Mr. Pierce. But I can't come back to Boston with you. No, me ollaan okkultismin hakkaajia, me varmaan halutaan käyttää sitä hyväksemme. I saw everything. The tunnels under your house, the rituals, the secret society. I must get you out of its reach. I know how dangerous they can be to me. But first, there's the Wanderer. I must find it and kill it. I am the only one who can end its slaughter. No. No, you will come with me to Boston. I owe you no obedience. This isn't about what you want or don't want to do. You would risk destroying the world just because you can't face the consequences of your actions. I am willing to atone for my sins. No.
You're just trying to Viittaako se Wanderer siihen kahlittuun Leviathanin, mikä on oletettavasti siellä? Varmaan siellä Wedding Stationilla itse asiassa. Until the creature is sent back to its dimension. You can't give up, even knowing the stakes. Yes, thank you. Still, I won't let you go. What? You will stay here until I find a safe way to return to Boston. That's ridiculous. Listen, Algernon knows of a way to protect me. Help him find what he seeks, and we may all survive this battle. All right. All right. I'll help you. All right. Näillä puheilla. Kuinka rankasti toi vaikuttaa siinä? No mä annan vieläkin shaken. Mietin, kuinka rankasti se vaikuttaa niihin. Koska tuntuu, että siitä, että aina kun me käytetään tuota juttua, niin aina se varittaa sen saman, että... Että this will alter your destiny. Vissi kun meidän sanitoin mennyt, että musiikkikin on ihan vaihtunut. Tuolla Algernonille, että... Seeing you again. Ah, it's you. I'm here for her, not you. I don't care why you're here. Your usefulness is the only thing that matters. Tiimipeli. How do we protect Mrs. Hawkins from the influence of the forces that claim her? By following Charles Hawkins, that imbecile of a thief, of course. What do you mean? He found something. An amulet. The symbol engraved on it could protect Sarah. Feel free to ask me any question regarding the matters that exceed your grasp. What is it? It is a hunter. It travels from one dimension to another to hunt down its prey. Francis Sanders was one of its victims. How could a creature like that end up in one of Mrs. Hawkins' paintings? Well, that clip was an hetken. An uncommon gift, a connection with entities that live beyond our reality. I doubt that she was aware at the time, but when she painted the picture in a certain way, she called it. And now it remains in our reality. Let us say that it uses the painting as a portal into our reality, and we make enticing prey for it. That's why we must find a way of sending it back to where it came from permanently. What is the true nature of the Necronomicon? I see that you are interested in my precious book. It is the definitive book of knowledge of the occult, Mr. Pierce. Written by Abdul Al-Hazred. It is the answer to many a question. That is why it's so highly valued. Yes, and even though it is a copy, given to me as a gift by Professor Armitage of Miskatonic University, the work remains very powerful. I understand better why you keep it in a safe. The dagger with a strange sign. Was it you who sold it to Francis Sanders? If you are referring to the dagger of the ancients, then yes, it was me. Why? Do you know what he intended to do with it? Francis was primarily a collector of occult objects. He liked rare items such as the dagger. But I doubt he knew its purpose. It allowed me to send the creature you call the Shambler back into the painting. Fascinating. But I am afraid that this might only be short-lived. You mean that thing could come back?
Oh, God. Yes, that is why I am looking for a more permanent solution. It must never come back. A genius like you must have already found a way to get rid of this creature, yes? I sense your sarcasm, but it does happen that, yes, I do have a solution. I think I can destroy it, but for that I must approach the creature. And to be able to do so, I need the key to Hrie. Another one of your baubles. It is no bauble, unbeliever. It is a very powerful protection, able to repel very ancient forces. Much more effective than your cult. What does it look like? It is a golden amulet, bearing very ancient inscriptions and an elder sign at its center. A star with an eye in the middle. I've already seen that sign. Where can we find it? Therein lies the problem. That foul thief, Charles, has hidden it somewhere. I found this drawing among his personal effects. I think that it has something to do with the location of the amulet. I'll follow this lead. You continue searching. That is what I intend to do. As for you, return here the second you find it. I don't want it to disappear again. Okay. Yep. Siinä se on. Ei ole se varjotaulukaan. Siinä jätä yksi skylla pienoismalli. Mennäänkö me tonne kellariin? Se puusto selvisi sillä tavalla, että sitä täytyy lamppua täytyy käyttää oikeassa paikassa ja sitten se öljylamppu, se näytti niinku sen mestan minne se vie. Semmoinen valosäie, mutta se meni seinien läpi jossain vaiheessa, että sitä täytyy navigoida oikeista paikoista. Was Sarah Hawkins telling the truth? Korvassahan se. Mutta mennään nyt ensin tutkimaan tämä paikka. What kind of ritual was she preparing? Me ei ole okkulttiskillä, vaan pystytään aika helposti. Was the painting of the Shambler displayed here? Pettänä tulkanit. That was a dumb Mrs. fucking Hawkins move. Never told me why she was in possession of the Necronomicon. She was trying to send back the Shadow. How did she react? Was she afraid? Tykkään, että detektiomode menee vähän ylikierroksille, kun ottaa vähän hittiä. Did Charles Hawkins break the lock to enter? Kai se on niinku tässä sitten. If the amulet can protect Sarah Hawkins from the influence of the mythos, I must find it.
Jep, päätelmät suunniteltu. Pääkalloja pystyy. Missäköhän on? Musta ihan tää pääkallo tuli tsekat. Niin se on täällä jo tänä tänne. Mitäs skillejä sitten? Meillä on pointteja. Psykologia saatiin levelöity kerran. Tässä yrittää karkottaa tai tulee yrittää, se voi olla, että se näyttää ehkä tulevaisuudessakin vähän visioita. Saniiti, psykoottinen. Jaha. Joo, that's fucking bad. Joo, musta tuntuu, että ton rituaalin tarkastelu meni vähän päihin. No, totta, mitäs skillejä sitten? Okkutis, mikä on tapissa? Onko se elokuvan seuraava? Selvitän puhumalla näistäkin asioista. Van Raagen luo näyttää. Onko kaikki ok? Jees, meisinkin. Again. Yep. I think I've found what we're looking for. Let me see that. Yes, that's it. It's perfect. We are saved. Mission I must tell Mrs. Hawkins. Yes, do that. Yep, yep. Yeah, sitten vaan. Laitetaan pinnaa. Pinna eloquenssi vielä. 80 tossassa. I have it. It's a strange amulet. I hope it will protect you, considering that nothing will help you change your mind. You must understand. I already went too far. What have you seen that's so terrible you convinced yourself that you had to risk so much? I can't tell you now. This story is going to end badly. Yes! Chief West is here with Sullivan. Bradley. Hey, vittu. I will deal with that. You sure? All right. Ihan pikku hetki. Mulle tuli vieraita. Tulkaa sisään, vitun hauskana. I've been hearing about you a lot. Mikki on päällä, peli on kesken. Mikä istumaan tehtävä. Itse asiassa minä näen, sillä on jo valmiiksi viesti ja Hannes. No ei, näin tuli jotain ikkunassa. Itse asiassa on vähän pimeä, okei. Se on ihan vitun spoopi nytkin. Mä ajattelin, että ei, sulla on kyllä suhmeli. Voidaanko me olla tarpeeksi spoopi, että meidän tuijottaa ikkunat tähän? Ollaan kai! Istutukaa alas ja olkaa hiljaa. That's not the whole story. I don't care about you. Sillä aikaa meitä on ilmeisesti pidätetty. You know, us cops, we base our investigation on facts and testimonies. You might want to try that next time. Mm.
Joo, sitten. Kyttä jutuksahan tämä meni. Että oltiin mielisairas äsken, nyt ollaan poliisilaitoksella. Okei, fucking game. Tämä on varmaan sitä stream-snipeaamista. Mä luulen, että kaiken maailman kehvelit tulee tuonne oven ulkopuolelle kolkuttelemaan ja pelästyttämään. Katsoa, kun streamissä. Ei, herra jumala. Mutta joo, eli tota... Kyttä jututaan, mutta Bradley on meidän puolella, jota me sanotaan vaan, että was me. Ja kerrotaan, että MR-hommi on menossa. Enter Madness. You know, I've heard a lot about you, Mr. Pierce. All good, I hope. It appears that you've been involved in a variety of misdemeanors since your arrival on Darkwater. Entering private property, twice. Aggression, insulting behavior, and to top it all, arson. Mitä? Jaa. Se on kyllä totta. Meillä ei vittua. With all the liquor that is openly on sale in the middle of prohibition. Mä syyttää poliiseja. Teidän vika, että kaikki on vittua täälläkin. Enough of that. You're not gonna tell me how to do my job. Kyllä olen. I would like to point out that it is you, not me. Who is behind bars? From my point of view, you're the one behind bars. There are things going on right now that are so much more serious than what you accuse me of. Yeah? So what's going on that I don't know about? Kyllä me halutaan kytät jäsen meidän kulttiin vastaan, joten dangerous cultists at work. There's a bunch of fanatics who are attacking this island's most ancient beliefs. I suppose these are the ones who desecrated the statue of St. Brendan. While I'm looking at a man who burned down a hospital, influential people from your community are part of it, operating in the shadows. You got a real imagination. Joo, tosiaan tota streamin, oikein sanonulla hahmo. Se on tämän Pullervo-norppa. Nyt se on laittanut vaatteet päälle ja tota, uinut tänne sisään juomaan kaljaa. Oh, how very convenient. Noin perjantaina vieras täällä. Saivat aika pitkä matka tänne, mutta se on se käyttä junia. Come on, I'll show you to your new residence. Miksi olen? I'll be back later to ask you some questions. I hope that you'll make the right choice and confess to everything. Me ei tunnusta mihinkään. It would be as unpleasant for you as it would be for me if I had to adopt more advanced questioning. I have no doubt about that. Mä luulen, että tässä vaiheessa psykoosia ei paljon pelota kuulostelut. Yeah. Mr. Pierce, the truth seeker, we meet at last. Who's there? Jaa, osaakohan Pierce uida? I am the one men named Leviathan. Not because of the scale of my terrestrial form, but as a reminder of the immensity of my knowledge, which I came to share with you, human. Kukaan Pierce vetää jotain muuta kuin pulkkaa? Do not struggle. You will not be able to speak or escape my influence. Kyllä me eloquenssi on levelattu niin paljon, että kyllä tässä puhumalla selvitään. I told you to behave. You are here to accept the knowledge and follow the path that leads to your freedom.
This is an offer that the likes of you, particularly those with such rare characteristics, cannot refuse. The more you bend your human spirit to make it able to receive the truth, the closer you will come to embrace his power. Where is the Oracle, Truth Seeker? Would you like to see her? Tämä on aivan varmasti joku poliisin metku. Ja meillä on strength 5. Joten kyllä mä oon sitä mieltä, että... God damn it, chat. Kyllä joku... No, kai se on sitten pakko. Mut jos me join... No. Is she not the very object of your quest? I'll let you see for yourself. But do not forget. Your fate has already been written. Our paths shall cross again, Truth Seeker. Taas kaukonäkömeininkejä. You know the risk, Sarah. If you happen to use your powers again, you may lose more than your life. It is not about me, but innocent lives. I hope that your sources are reliable. The bootleggers have the painting. If the dimensional shambler is to appear, he will do it here. The shambler! I knew it! No! Not again! Algernon, come back! Algernon päätti lähteä lipettiin vai? Is Algernon and the Shambler. Tsekataanpa vielä tää paikka. Tää paikka uudelleen. Siinä on salakuljettajien metkumesta. No way back. Ei sen... No, se on aika vaikea kikata. Ja onkohan Shambler ottanut hän nimiä? Are there? How many are there? Jaa, Shambler on vissi vähän tehnyt töitä. Siellä on Algernonin. Dudet ja dudetet. Hey! You can't leave us! Sorry, old friend. But it's either you or me. No! What are you... No! Open! Open up! Open this door! To you. Aha. He got sampled. Beast is within our reach.
Are you sure you want to do it? Let's go. Quickly, come with me. All right. How do we kill it? The Shambler can open breaches between dimensions. He uses glyphs as anchors to stay in our world. Then I must destroy these glyphs. Exactly. How can I find them? I will make the glyphs visible so you can revoke them. By doing so, this zone will be protected by a barrier. Perfect. Stay inside the shield. I'll create the protective barrier. Get back inside it as soon as you sense the slightest danger. Ok. Ah, siinä on se maalaus. The first glyph must have appeared somewhere on the floor. Totta, joo. Musta tuntuu, että liian jännäksi on mennyt ja mulla seuraajilta. Ehkä mä lopetan tän illan striimit tähän. Kiitos seurasta. Ja enpä tiedä, pelanko huomenna. No, vedetään yksi runi äkkiä tätä. Katsotaan. Find that symbol, Sarah. Jos te kerralla saa, niin... It should react to the light if you use your lamp. Okei, eli joo. Mikäs tänne turvaan? Tästä saa tämän. Mä voin totakin tsekata. I'll never forgive myself for this painting. Joo, se maalaus on probably a bad move. Find that symbol, Sarah. It should react to the light if you use your lamp. Tuolla näyttäisi tuolla jotain. How many are there? Is it acting against me? The ritual is working. Don't worry, it's just until I ward it off. Oh no, the Wanderer is back. The second symbol has been revealed. You know what you have to do, Sarah. Joo, okei. Mä hoidan loput huomenna. Tai ei välttämättä huomenna. Sunnuntain seuraava striimi. Huomenna ei striimata, kun huomenna katsotaan Euroviisua. No. Semmonen sessio, että siinä meni ihan kiljumiseksi ja... Silleen. Hyvä tilaisuus kaikille. The second... Joo. Kiitos ja kiitos katselemisesta.